avoimeen yleisökeskusteluun teemalla sateenkaarikansan osan työväen luokka. Keskustelijoina tuolla kommunistisen puolueen puheenjohtaja J.P. Väisänen ja Tampereen kaupunginvaltuutettu Hämeen ja Pirkanmaan vasemmistonuorten puheenjohtaja Noora Tapi. Hämeen ja Tampereen. Hämeen ja Tampereen vasemmistonuorten puheenjohtaja Niko Tapi. Ja koska SKP toimii tilaisuuden järjestäjänä, niin antaa vieraiden aloittaa, eli kerro omasta roolistasi ja näkemyksestäsi aiheeseen liittyen. Olkaa hyvä. Eli Niina. Noora. Noora. Mä siis en ole juurikaan valmistellut tällaista avauspuheenvuoroa, mutta mun omasta taustasta mä voisin aluksi kertoa sen, että mä oon siis itse muusukupuolinen ja myös assosioin itseni työväen luokkaan kuuluvaksi. Mun taustani tavallaan niin lapsuudesta, nuoruudesta tai mun varhaisnuoruudesta ei ole sillä tavalla vasemmistolainen, mutta se työväen luokkaisuus on vahva osa mun identiteettiäni. Ja en noin kaksi sellaista identiteettiä, jotka tuntuu toisinaan aika vaikeasti yhteensovitettavilta, tavallaan kun sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöihin liitetään hirveästi sellaisia ajatuksia, että me oltaisiin hirveän jotenkin keskiluokkaisia, hirveän sellaisia niin kuin, tosi fänsejä, ja ne stereotypiat on hirveän vaikeita niin kuin sovittaa yhteen, ja se on turhauttanut mua tosi paljon. Ja sitten siihen, kun lisään ne kaikki muut oletukset, se, että miten mä joudun toisaalta arkipäivissäni kamppailemaan sen kanssa, että mua jatkuvasti väärin sukupuolitetaan kaikkialla, joka on tosi väsyttävää. Ja sitten lisää sen siihen, tavallaan lisää ne duunaristereotypiat, vaikka sen, että mä oon tällä hetkellä työttömänä, se, että millaisia ennakkoluuloja mä saan näiden takia kohdata. Näiden takia sit monenlainen sorto on mulle hirveän tuttua arjessani. Mä oon siis pitkään yrittänyt käydä monenlaisten ihmisten kanssa keskustelua siitä, että nämä kaksi identiteettiä, nämä kaksi positioa, nämä ei ole siis mitenkään harvinainen tapa yhdessä olla, vaan on hirveän paljon mun kaltaisiani ihmisiä. Molemmilta puolilta, sekä duunareista että sateenkaarikansasta, pitäisi löytyä sitä solidaarisuutta toisille, koska ei nämä kappailut ole mitenkään erillisiä, vaan nämä koskettaa meistä jokaista. Kyllä. Oliko lisättävää? Ei ehkä. Sitten J.P. Väisen, kerro samalla tavalla näkemyksiäsi, kokemuksiasi. Kiitos ja tervetuloa kasinolle, koska olen ollut sun kanssa täällä. Mä sain poliittisen sähköiskun mun äidin kohdussa Pieksämäellä 50 vuotta sitten. Mä ajattelin kertoa omassa alustuksessani tässä puheenvuoron aikana niin mä laajemmin sen äitini kohdun ulkopuolisista asioista, mutta siitä politiikasta, josta mä oon kiinnostunut, joka mä väitän, että kapitalismin riisto konkretisoituu sateenkaarikansan kohdalle niin muita työläisiä rajuja. Sitten mä kerron, miksi mä haen faktoja sille, että miksi just HLBTQ-porukkaa riistetään eniten. Sitten mä kuvaan tässä tosiaan tätä omaa luokkatietoisuutteni juurakkoa ja sitä sateenkaarikansaan kohdistuvaa riistoa. Ja sitten mä haluan myöskin ratkaista tämän asian. Mulla on kolme perusaloitetta parempaan. Että uskallanpas. Mun äitini oli töissä Pieksämäen sähkötehtaalla. Sitten yhtäkkiä ne Pieksämäen sähkötehtaan naiset alkoi ihmetellä, että tuo Leilahan on varmaankin raskaana. Sitten ne alkoi jutella sen kanssa, niin eihän tämä Leila ollut käynyt missään, siis 66, missään neuvoloissa, ei missään raskauden niin kuin tutkimuksissa. Leila oli myös ei-avioliitossa oleva nainen, siis 66 paha nainen. Sitten nämä sähkö
Pieksämäen sähkön naiset otti solidaarisuutta tähän mun äitiin ja hoiti sen asioita. Vei sen neuvolaan, tai sitten ennen raskautta neuvolaan viedä, vaan sitten terveyskeskukseen. Hoitivat siis, että niin kuin tarkastukset tapahtuu. No sitten minä synnyin, auttavat sen ensikotiin. Ilman tätä naisten solidaarisuutta, niin missä lie oltas ja oikeesti? No ilman sit sitä solidaarisuutta, mitä pieksämäkeläiset osoitti, siis siinä tilanteessa, kun mun äiti ei pystynyt yksinhuoltajana hoitamaan mua, niin mut adoptoitiin. Siellä oli yksi fiksu demari, joka tuli koputtaa erään Väisäsen oveen ja sanoi, että teiltä kun siellä on 5/6 sinne menisi. Niin vaan meni. Ja mä oon niinku kokenut tämmöistä solidaarisuutta omalta osaltani ja mä oon niinku mun äitini kanssa tietysti keskustellut, että miten se oli silloin, kun se oli niinku yksin tuossa tilanteessa. Ja kyllä mä väitän, että jos siis oikeasti työväen tyttäret railakkapäät ei olisi aikanaan taistellut sitä suojaverkkoa, mikä on niin kuin tämmöisissä tilanteissa ja työttömyydessä ja erilaisissa perusturvan tarpeissa, niin huonosti olisi vaan käynyt. No se on parantunut 60-luvulta. Ja ilman taistelua se ei tosiaankaan käy. No naisen asemassa on tänä päivänä varmasti paljon keskusteltavaa ja parantamisen aihetta. Tänään avioliiton ulkopuolinen lapsi ei ole mikään äpärä. On aika yleistä olla avioliiton ulkopuolinen lapsi. Mutta sieltä tavallaan tämä mun oma niinku luokkatietoisuus lähti ja nousi siitä, kun muut halus pitää turvavelko yllä. No kaikki ei ole valmista tänään, syrjintää on Suomessa. Meillä on hurja patriarkaalinen yhteiskunta. Miehet on pörssiyhtiöiden johdossa. Ei vaan, olihan se viime viikolla joku uutinen, että jossa oli joku nainen päässyt johtoon. Ja bisnespankit ja suurpääoma dominoi tavallaan sitä demokratiaa, sitä länsimaista vapauden mahdollisuutta. Mun mielestä meillä on iso harha, josta musta olisi hyvä täälläkin Prideilla keskustella siitä, että me omistettaisiin mukaan yhtään mitään muuta kuin siis meidän oma osaaminen. Ja että me ikään kuin me omistettaisiin jotain muuta kuin tämä meidän työ. Ja toinen harha on mun mielestä myös se, jonka mä haluaisin niin kuin romuttaa se, etteikö yhteiskuntaa mukavassa voisi muuttaa. Se, mikä syrjinnässä eniten kiinnostaa tämmöisen patriarkaalisen syrjinnän lisäksi, niin on se erilaisuuden syrjintä. Ja silloin me puhutaan just niin kuin tästä Pridein keskeisestä kysymyksestä. Mä haluaisin esittää pari faktaa tämän meidän keskustelun pohjaksi siitä syrjinnästä. Meillä on 2015 laki, joka kieltää sukupuolisen ja seksuaalisen suuntautumisen pohjautuvan syrjinnän. Et meillä on hyvä keskustella tänään syrjinnästä, kun meillä on sitä kieltävä laki. Kakkosena haluaisin tuoda esille sen faktan, että meillä on tänäänkin täällä Hanko Pridella, me nähtiin AY-liikkeen mukanaolo, ja se on merkittävää. AY-liike ja sitten sateenkaariporukat, esimerkiksi siis SETA, niin tuottaa meille näitä faktoja tästä syrjinnästä työelämässä. Yksi semmoinen hurja fakta, jonka mä kaivoin, kun halusin valmistautua tähän keskusteluun, on se, että siis SETAn transpoliittisen tutkimuksen mukaan, 2016 tehdyn tutkimuksen mukaan, kun sitä katsoin, niin siellä oli 22,8% siitä tutkimusotannosta oli työttömiä, siis muun sukupuolisia. Jos meillä on tänään työttömiä Suomessa, jos sanoo alakanttiin 250 000, se on prosenteissa 8,9, niin on oikein väittää, että niin kun meitä homoja ja lesboja syrjitään työmarkkinoilla enemmän. Siis meitä on työttömiä enemmän. Eli mä voisin sanoa, että kapitalistinen riisto ja syrjintä se konkretisoituu sateenkaarikansan työttömyysprosenteissa. Ja silloin on syytä olla AY-liikkeen tuolla marssimassa. Transsukupuolisten nuorten
asia pitää nostaa esille, nimittäin transsukupuolisten nuorten niin kun työllistyminen on muita nuoria hitaampaa, koska siellä on se oman identiteetin löytäminen on hitaampaa ja niin kun keskivertotyöläistä hitaampaa, jolloin myöskin sen nuoren pääseminen siihen niin kun yhteiskunnan asioihin ja oman perusturvan luomiseen, niin siis se on vaikeampaa nimenomaan meillä sateenkaarikansan porukoilla. Jos menisin sitten loppupäätöksiin tai johtopäätöksiin, niin on totta, että niin kun meillä on sieltä, kun Väisänen Pieksämäellä koki solidaarisuutta 50 vuotta sitten, niin tähän päivään on tullut iso ilmapiirimuutos. Ei pelkästään niin kuin naisten asemassa, mutta myös sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöjen kohdalla. Me puhutaan jo paremmilla käsitteillä ja ei ole pelkkää syrjintää, kun me puhutaan jostain. Tässä tämän SETAn tutkimuksessa niin 40% oli ihan positiivisia kokemuksia työelämästä. Että sitä voi olla mun sukupuolinen ja sitä voi työllistyä ja sitä voi ottaa siellä ihan hyvän paikan. Ja että monella työnantajalla on tiedossa se meidän erilaisuus ja että se nähdään hyvänä. Ja sitten me itse ajatellaan tietysti niin, että se meidän varmuus siitä omasta identiteetistä, niin se tekee meistä, mitä kuulostaa ehkä horjalta, mutta sanotaan se, että se tekee meistä niin kuin parempia työläisiä, koska kyllä tämä meidän niin kuin erilaisuuden kokemus ja sen kautta osaaminen esimerkiksi niin kuin muiden tilanteista, niin antaa erilaista sensitiivisyyttä. Se on iso kokemus, kun sä oot työelämässä mukana, ja se on iso arvo. No, johtopäätöksenä mä sanoisin myös, että syrjintä on hirveän vaikea todentaa ja taistella sitä vastaan. Syrjintä on aika usein kaikennäköistä asiatonta letkausta, yrityksiä erottaa työntekijä ilman jotain perusteltua syytä, pyritään yhtäkkiä vaan alentamaan palkkaa eikä kerrota miksi. Esimerkiksi transsukupuolisilla, kun hakeutuu sukupuolen korjaustoimenpiteisiin, niin työpaikalta loman saaminen voi olla tosi vaikeaa. Ja sitten kun on töitä tehty, niin sen työtodistuksen saamisessa voi olla vaikeuksia, että sen saa esimerkiksi oikealla henkilötunnuksella. On tosi tärkeää siellä työpaikalla, että minkälainen työjohto tai esihenkilö, ennen sanottiin esimies, sanotaan esihenkilö, että minkälainen se esihenkilö siellä oikein on. Koska se esihenkilö yleensä se on siellä hallinnossa ja se on vähän niin kuin, että jos toi pomokin noin, niin sitten me kaikki muutkin. Ja tässä on tullut isoja asennemuutoksia. Kollegoiden rooli on tosi tärkeä. Nämä SETAn tutkimus osoitti, että se on melkein niin kuin keskeistä, että miten jaksaa ja pystyy toimimaan niin kuin erilaisena työntekijänä siellä työpaikalla, niin jos kollegat lähtee mukaan, niin sitten jopa huonon pomon kanssa tulee toimeen. Aika usein sen syrjinnän taustalla on semmoinen hämmennys, että niin kuin miten toimia, kun joku ei toimikaan siinä roolissa niin kuin me oletetaan. Että miksi toi ei käyttänyt niin kuin miehet käyttäytyy yleensä tai naiset, ja että miksi se on niin hankala, että se alkaa määritellä itseään jotenkin toisen. Sitten joutuu selittämään. Kolmantena niin kuin johtopäätöksenä niin tästä työläisten riistosta, niin kyllä mun mielestä täytyy todeta, ja tämä ei ole vaan mikään Väisäsen hanko-analyysi, vaan kyllähän se on EU-tasolla tutkittu ja meidän
meidän AY-liike on sitä tutkinut ja nämä sateenkaarikansat on tutkinut, että tämä riisto kärjistyy kaikista eniten naisten, maahanmuuttajien ja erilaisten vähemmistöjen, niin kuin nyt just sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöjen kohdalla. Ja nimenomaan näyttäytyy tänä työttömyytenä. Mainitsin EU:n. Siellä on sekä todennettu tätä riistoa, että myöskin väitän, että se EU itse omalla rakenteellaan kyllä lisää sitä riistoa. Nimittäin EU:n perusprinsiipit perustuu siihen vapauteen ja työläisten niin sanottuun vapauteen liikkua. Ja tästähän on seurannut esimerkiksi meillä se, että työntekijät on rinnastettu toinen toisiaan vastaan. On aiheutettu sellaista rasismia ja fasismia, joka tämä vapaa liikkuvuus on aiheuttanut. Tämä riisto kasaa myöskin pääomia rikkaille. Ja tämä on fakta. Te voitte katsoa, miten pörssikurssit, vaikka on jakanut, ei pörssikurssit mitään jaa, vaan pörssiyritykset jakanut viime keväällä 11 miljardia osinkoja. Ennenkuulumattomat summat samaan aikaan, kun nämä sipilöi ja leikkaa meiltä perusturvaa. Se riisto kärjistyy siellä. Sitten mä lupasin nopeasti ne vaatimukset, niin täältä ne tulee, ratkaistaan tämä homma. Musta semmoinen perusfundamentti, tai niin kuin, fundamentti kuulostaa ihan jälkiruualta, ja niihin se onkin, siis semmoinen niin kuin, se paras, miksi tässä elämässä ollaan, on totta kai se, että et niin kuin me ymmärretään, että aseilla ei ratkaista mitään väkivaltaa, ja armeijat ei lopeta sotia. Et me tarvitaan kertakaikkiaan ymmärtää rauhan kysymyksen perusfundamentti, ja silloin viime aikoina mekin ollaan Suomessa keskusteltu siitä, että miten se sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöjen oikeudet niin kuin lisääntyy, kun ne pääsee armeijaan. Ja musta se on yhtä höpö. Mun mielestä täytyy ajatella, että se, että jos kun naiset tai HLBTQ-porukka pääsee armeijaan, niin siinä ei lisänny kenenkään oikeudet. Siinä mennään väärään suuntaan. Työrauha tarkoittaa niitä yhteisöjä lakeja, joissa on kertakaikkinen nollatoleranssi kaikenlaiselle syrjinnälle. Eli tämä rauha on musta minun perusfundamentti. Kakkosena perusfundamenttina mä ajattelen tätä perusturvaa. Että se rakennetaan työllä. Sen takia mun mielestä tänäänkin pitää puhua työstä ja homo- ja lesbojen, trans, bi, queer, kaiken näköisten meidän oikeudesta tehdä työtä ja rakentaa sillä se meidän oma perusturva. Ja meidän täytyy saada toi AY-liike vielä tuolta tämmöisiin keskusteluihin mukaan, ehkä ministeriöllä saadaan. Ja me ollaan mun puolueessa SKP:ssä tehty aloite jo jonkin aikaa sitten, että meillä täytyy olla semmoinen tarpeeksi suuri sosiaaliturva ja sen osalta perusturva 1200 euroa kaikille, jotka ei itse pysty sitä omalla työllään rakentamaan. Sitten mä lisäisin siihen vielä, että plus katto päälle, koska tarvii asuakin jossain. Ja sitten viimeisenä niille, joilla on työtä ja sitä omaa perusturvaa rakentaa, niin oikeasti sitä pitää olla solidaarinen ja työtä pitää jakaa. Me ollaan aina sitä mieltä oltu, että niin Vasemmistoliitto kuin SKPkin, että 6 tunnin työpäivä on hyvä. Ja eihän se mikään Vasemmistoliitto ja SKP-aloite ole, kun Työväenliike on sitä ajanut jo pitkään. Ja musta on ihanaa olla tässä samassa pöydässä ja meillä on samoja tavoitteita. Ja yksi niin kuin tärkeä sateenkaarikansan niin kuin fundamentti, josta mun mielestä meidän pitää kiinni, on oikeus tähän työhön ja sen jakamiseen. Ja nyt mä haluan siirtää tämän tämmöisen oman politiikka-iskuni teille ja toivon, että se voimaannuttaa meitä nimenomaan tähän yhteistoimintaan. Ja tämmöinen niin kuin Pieksämäen energia naisten viisaus niin leviäisi vain ja me mentäisiin näissä asioissa eteenpäin. Kiitos. Lisätä jotain. Joo, siis sellaisia ehkä vähän hajanaisia kommentteja tähän liittyen. Tuli mielestäni hyvin koottu ja tuossa oli etenkin just ne tilastot siis kertoo tosi karua kieltä ja tavallaan havainnollistaa sitä tilannetta. Mutta tuollaisissa tilastoissa, missä niputetaan hirveästi vähemmistöjä samaan tilastoon, niin ne on sen takia tosi ongelmallisia, että siinä niputetaan intersektionaalisuus pois. Eli siis käytännössä unohdetaan se, että jos puhutaan vaikka siis sanotaan valkoisesta siis miehestä, eli siis miehestä, joka on aina ollut mies, jonka lääkäri määritteli syntymässä mieheksi,
joka on homo, ja sitten verrataan vaikka mustaan transnaiseen, niin se asema on täysin eri. Ja kun pistetään noin tuollaisen saman tilaston, niin siinä tippuu hirveästi sellaisia merkittäviä eroja pois. Ja tämä olisi tosi, siis ylipäätään kun puhutaan näistä kysymyksistä, niin on tärkeää muistaa se, että sateenkaariväki ei ole mikään yksi monoliitti, vaan meihin kuuluu jo synkimoisporukkaa ja ne tarpeet ja elämäntilanteet. Ja se kohdattu sorto ei todellakaan ole kaikille samaa, vaan se vaihtelee hirveän paljon. Ja yhteistä siinä on vaan sit se, että kuuluu johonkin yhteen tiettyyn vähemmistöön, mutta sit siinä voi olla hirveästi kaikkea muuta. Ja tämän keskustelun mä toivoisin niin tavallaan, toivoisin, että tästä keskusteltaisiin enemmän, kun puhutaan sateenkaarivähemmistöistä, koska tällä hetkellä sit keskustelusta unohtuu tosi monesti se, että me ollaan toki päästy siitä eteenpäin. Muistan itse vaikka siis joskus teini aikoin, kun rupesin tajumaan, että hetkonen seis, mä en taidakaan olla heteronainen. Niin silloin mun mielestä, vaikka sitkään ei olisi kauhean pitkä aika, mutta silloin siis se sateenkaarikenttä siis näytti mun silmiin lähinnä siis heteroilta ja pääasiassa siis heteromiehiltä. Me ollaan päästy tästä eteenpäin. Esimerkiksi Prideilla nykyään näkyy paljon paremmin erilaisia vähemmistöjä. Se on ihan supersiistiä. Ja sitten toinen kommentti, tämä on oikeastaan vaan aika sivujuonne, mutta tuli mieleen, puhuit siitä armeijasta. Niin tällä hetkellä Yhdysvalloissa esimerkiksi jollekin ainoa mahdollisuus vaikka päästä opiskelemaan on se, että pääsee sinne armeijan. Tietysti tässä ei pitäisi olla näin, ja se on tosi karua, että näin on, mutta niin pitkään kuin se voi olla jollekin ainoa mahdollisuus, niin se mahdollisuus pitää tarjota ihan jokaiselle ihmiselle. Ja sitten semmoinen vielä, puhuttiin noista tilastoista, niin mä siis laskeskelin, sori, mä oon maailman huonoin numeroiden kanssa, mutta siis mä oon omien tietojeni mukaan ainoa kaapin ulkopuolella oleva muun sukupuolinen kaupunginvaltuutettu ja myöskään varavaltuutettu, ja en tiedä. Voi olla, että multa on mennyt ohi, ja voi olla, että kaapis olevia on, mutta mä laskeskelin, että kun verrataan siitä, kuinka suuri osa ihmisistä on muusukupuolisia, ja vertasin sitä kunnanvaltuutettujen määrään Suomessa. Mä en muista siis tarkkaa lukua, mutta meitä pitäisi olla yli 10. Meitä on minä. Ja se kertoo mun mielestä hyvin karua kieltä siitä, että ketkä pääsee osalliseksi demokratiaan, kenellä on mahdollisuuksia sanoa yhtä mitä. Ja edustuksellinen demokratia ei myöskään ole meillä mitenkään hirveän miellyttävä paikka. Oli mun kolmas kaupunginvaltuuston kokous tänä maanantaina. Terhi Kiemunki siteerasi valtuustosalissa tätä epäneutraalia sukupuolikirjaa. En tiedä, onko tämä vihkonen teille tuttu, mutta siis perussuomalaisten paljon promoama kirja, jossa lietsotaan vihaa muun muassa sukupuolivähemmistöjä kohtaan erittäin radikaalilla tavalla. Ja tämä ei siis ensimmäinen kerta, kun mä kuulen, että vaikka Tampereella valtuustossa tapahtuu jotain tuollaista, vaan on siis kuullut, kuinka valtuustosalissa heitetään jotain miesmekossa läppää ja vastaavaa. Ja myös sit rasismi rehottaa siellä. Päästiin kuulemaan monia rasistisia puheenvuoroja myös tuossa valtuustossa. Edustuksellinen demokratia vähemmistöihin kuuluville on hyvin vaikea paikka, ja mua ei ihmetytä ne luvut näiden suhteen lainkaan. Kiitos. Mä haluan tietysti jatkokysyä, että miten siihen puututaan siihen teidän valtuustossa, jos siellä tosiaan niin kuin heitetään tuommoista syrjivää läppää. Puuttuuko siihen joku, vai täytyykö sun nousta ainoastaan sinne sanomaan, että mulle ei, tai meille ei saa puhua näin? Se on siis, sehän on valtuuston puheenjohtajan tehtävä. Joo. Sanna Marin puuttuu omalla kaudellaan käsittääkseni kohtuullisen hyvin näihin, mutta kyllä siis häneltäkin jäi huomauttamatta jostain tietyistä rasistisista kommenteista. En tiedä, oliko se vahinko, mutta joka tapauksessa siis se siteeraus siis siitä epäneutraalista sukupuolikirjasta, se ei ollut niin transfobista tai muuten. En siis muista tarkalleen sitä lainausta, mutta siis se liittyi niin siis miesten kohtaamaan sortoon. Ja sitä, että
jotain niin siis liittyen siihen, että kuinka tässä yhteiskunnassa nyt vähätellään sitä, millaisia vaikeuksia miehillä on, ja sen jälkeen tämä valtuutettu myös vertasi tätä miesten kokemaa soittoa rasismiin. Mut joka tapauksessa se, että tuollaista kirjasta ylipäätään voidaan lainata tällaisessa asiayhteydessä, mitä on aivan pöristyttävää. Ja sitten ne myöhemmät puheenvuorot, siis mä olin tehnyt henkilökohtaisesti päätöksen, kun siis siellä käsiteltiin erästä nähdäkseni rasistista valtuustoaloitetta, niin mä ja moni muu oli todennut, että tämä hiljennetään kuoliaksi, tämä aloite, tästä ei pidetä puheenvuoroja. Yksi valtuutettu piti ja sai kyllä raippat aplodit, mutta ei siitä muut kuin perussuomalaiset. Ja yksi toinen valtuutettu sitten puhunut. Mutta olisi kyllä tosi tärkeää tavallaan, koska vaikka Tampereellakin on valtuustossa hirveän paljon tällä hetkellä, etenkin näiden vaalien jälkeen, ihmisiä, joille sateenkaariväen asiat on tosi lähellä sydäntä, niin olis tosi tärkeää saada luotua semmoista tavallaan niin henkeä, että noihin pitää ja niin voi puuttua. Se voi olla ehkä vähän vaikeaa tavallaan tietyssä määrin. Jos mä jatkan, ei ole helppoja tehtäviä valittu, mutta varmaan paljon voidaan tehdä. Mua kiinnostaisi myös kuulla Noora sulta, niin kun, miten teillä esimerkiksi Vasemmistoliitossa käydään sitä keskustelua, mitä me esimerkiksi käydään kommunistien keskuudessa siitä, että mikä se on siellä työväen liikkeen ytimessä tai meidän politiikan ytimessä, että siellä se on taas Hangossa puhumassa homoista ja onko se meidän ytimessä? Käyttekö te sellaista keskustelua sen puolueessa? Mä oon messunut jo jonkun aikaa tässä puolueessa näistä ja musta alkaa tuntua, että porukat alkaa ymmärtää, että työväen luokka ihan siinä missä vaikka nyt sitten sateenkaarikansa, niin me ollaan niin moninaisia. Et nyt sitten tämä aika haastaa meitä oikeasti niin kun kutsumaan niitä erilaisia ihmisiä niin kun puhumaan siis työväenluokkaisesta perspektiivistä omista asioistaan. Ja mulla on semmoinen fiilis, että niin kun ainakin meidän kesken niin alkaa tulla jotain niin kun valoa tunnelin päähän. Mites teillä jotain tietysti isosta mediasta lukenut, mutta mua kiinnostaa, kun tämä on tavallaan niin kun keskustelu siitä, että miten se sateenkaari on siellä luokkataistelussa, niin kuin, miten se teillä? No siis varmaan aika moni on lukenut teistäkin tämän erään Satakunnan Kansassa ilmestyneen jutun, jos haastateltiin Vasemmistoliiton kansanedustaja Jari Myllykoskea, ja käytännössä se lehti pyrki maalaamaan siinä jutussa kuvaa siitä, että meillä olisi kaksi jotain, niin kuin, että meillä olisi punavihreä blokki ja meillä olisi duunariblokki, ja media tuntuu tekevän Vasemmistoliitolle sitä tosi paljon. Sitä keskustelua kyllä käydään, ja on siis meillä semmoinen pieni porukka, joka jaksaa huudella, että hei, onko teidän nyt pakko puhua noista vähemmistöistä, ja onko toi vihreys nyt niin tärkeää, ja pitääkö meidän olla ihan samanlaisia kuin nuo vihreät. Mutta se on mun mielestä tosi vähäistä, kuitenkin sitten semmoisessa suuremmassa perspektiivissä, ja se on koko ajan vähemmän päin. Et kyllä mä näen, että me vihdoin aletaan päästä tästä eteenpäin, ja ymmärretään se solidaarisuuden tarve, se, että se ei ole yhtään keneltäkään pois sit, että me käydään tätä kamppailua, mutta me käydään samalla sit kamppailua paremman työelämän ja toimeentulon ja tällaisten kysymysten suhteen. Työsarkoa riittää vielä, mutta niin riittää kaikkialla. Ja mä näen, että se vauhti, että milloin noi kysymykset etenee ja se, että miten vaikka Vasemmistoliitto näissä asioissa edistyy, niin se on ollut tosi nopeata. Yleisö. Kyllä. Kysytään. Onko yleisöllä kysyttävä? Kättä ylös. Yes. Stays. Thank you.
Tuossa tuli aika hyvin tavallaan ilmi juuri se, että miten tavallaan on hirveän paljon eri vähemmistöjä ja ne odotukset ja oletukset työelämässä on tosi vaativia ja se pätee hirveän monen väestöryhmään ja se on nähdäkseni yksi tämänhetkisen työelämän suurimpia ongelmia, joka mun mielestä, siis sanoisin, että jos meillä olisi se riittävä perustulo ja jos meille taattaisi toimeentulo, myös vähemmistöjen asema työmarkkinoilla olisi huomattavasti parempi, koska meillä olisi varaa valita. Tällä hetkellä kun tilanne on se, että käytännössä on pakko ottaa sitä duunia, mitä vaan voi saada, ja työnantajat pystyy pompottelemaan työntekijöitään aivan miten tahansa, niin se sit johtaa myös helpommin syrjintään työmarkkinoilla. Eli jälleen yksi syy kannattaa perustuloa, se, että myös meillä eri vähemmistöihin ja muuten syrjittyihin ryhmiin kuuluvilla olisi enemmän painoarvoa työmarkkinoilla. Joo, en mä halua tehdä tästä perustulo- tai perusturvakeskustelua, vaikka sellaisenkin voitaisiin tehdä se. Mä kuvailin tuossa, mihin meidän perusturva perustuu, siis siihen työhön. Meidän kritiikkiä tästä perustulosta on tietysti se, että helpostihan se menee siihen tilanteeseen, kun sellaisen perustulon saa riippumatta siitä, että miten varallinen sä oot tai onko sulla töitä, ja että se helposti työnantaja alkaa sitten spekuloida sillä. Mutta tuohon Stacyn kohtaan, niin Nooralle sanoin, että miksi me ei kutsuttu tänne niitä AY-liittoja, kun täällä sitten todetaan, että ne täältä puuttuu. Et hyvä, seuraavassa varmasti kutsutaan ne mukaan, jossa meistä on kiinni. Ja kyllä tuossa kun Stacyä kuuntelee ja sä kysyt niitä radikaaleja energialaitoksen naisia ja niiden solidaarisuutta, niin kyllähän meidän täytyy ymmärtää, että sillä kuka työt järjestää, niin on merkitystä. Et jos me esimerkiksi kuntalaisina omistetaan itse meidän
työpaikkamme, niin kuin Helsinki vaikka yhtenä Suomen suurimpana työnantajana, niin silloin me voidaan myös vaikuttaa siihen, että millä ehdoilla sitä työtä tehdään. Jos nyt esimerkiksi niin kuin tämä sote-uudistus uhkaa viedä meiltä niin kuin terveydenhoidon meidän käsistä, siis mehän se ollaan omistettu melkein kokonaan, niin jos siitä tulee sellaista, jota me ei pystytä enää hallinnoimaan, eikä myöskään sitten edistämään meidän niin kuin demokraattisiin keinoin, niin siellä on se iso uhka. Siellä ei myöskään synny kyllä sitten se solidaarisuus. Perinteisestihän tällaiset vesi ja sähkö ja nää, niin ne ollaan porukalla omistettu ja terveys ja muut peruspalvelut. Ja edelleen pitää omistaa. Viitanen on seuraava. Tästä työväenluokkaisuudesta on hyvä keskustella, koska se on paitsi työväenluokan itsensä ja siihen kuuluvien ihmisten osalta tärkeä tietoisuuden kysymys. Ja sitä paitsi vähän laajempi kysymys sitten yhteiskunnassa, että miten määritellään työväenluokka, ketkä siihen kuuluu ja mitä kaikkea se pitää sisällään. Ja ilman muuta työväenluokassa on erilaisia vähemmistöjä ja kukaan ei ole työväenluokkaisempi kuin toinen työväenluokkaan kuuluu. Eli vertaisuus, tasa-arvo on ensinnäkin se perusprinsiippi, josta pitäisi lähteä kaikkia koskien, jotka on samassa asemassa suhteessa tuotantovälineissä. Marx määritteli kommunistien paikkaa niin kuin työväenliikkeen kokonaisuudessa siten, että ne poikkeavat puolueena muista työväenpuolueista siinä, että ne katsovat asiaa koko työväenluokan edun kannalta. Ja tässä silloisessa ajassa niin puhuttiin paljon siitä, että eri kansallisuuksiin kuuluvat työläiset ja työväenluokat eri maissa ovat yhtä. Nyt meidän pitää miettiä tämä samainen uudelleen, ottaen lukuun ne moninaiset vähemmistöt ja enemmistökin, kuten naiset, työväenluokan enemmistö. Ja että tämä on ammattiyhdistysliikkeelle tärkeä asia, se on unohtanut työväenluokan käsitteen lähestulkoon kokonaan, ja puhumattakaan siitä, että asettaisiin tavoitteita niin, että koko työväenluokan etu tulisi voittaa. Minusta tämä on semmoinen, josta pitäisi käydä niin kuin ihan filosofista keskustelua myös, paitsi että näistä käytännön kysymyksistä, mikä on perusturva, mitä me tarkoitetaan, että ihmisellä on perusturva ja mihin se rakentuu, mitä on minimipalkka, kuinka torjutaan semmoinen käsite, että työttömyys olisi vain ilmoitettu työttömyysluku, koska työllisyysaste on alle 70%. Tämä yhteiskunta on kadottanut huomattavan suuren osan siitä 30%, jotka on vailla työtä. Ja sitten niissä 70%:ssakin huomattavan osa on vain osittain työssä. Joku jopa nollasopimuksella ei ollenkaan työssä. Ja että et pitäisi niin kuin selkeyttää nämä hämärät käsitteet niin, että me ymmärretään, mitä me puhutaan. Ja kaikkein syrjityimmässä asemassa ovat nämä vailla työtä olevat. Ne on pudotettu epäihmisiksi tilastoissa ja käytännössä myöskin. Ja sitten meillä uusi osa työväenluokkaisuutta on maahanmuuttajat, jotka joutuvat jo annettuna sorrettuun asemaan. Niiltä puuttuu vapaudet, perusinhimilliset vapaudet. Minusta seksuaalivähemmistöjen asemasta puhuminen kärjistää tätä kysymystä, ja se pitäisi vaan mun mielestä sen lisäksi, mitä tässä nyt on puhuttu, niin yleistä työväenluokan ikään kuin sen käsitteen ymmärtämiseksi ja kamppailuksi. Työväenluokka pärjää vain taistelemalla. Se on niin kuin ihan oikeasti se kysymys, että ei, kukaan ei anna ilmatteeksi sen itse. Kyllä. Onko kommentoitavaa lyhyesti? Niin, tuossa tuli tosi laajoja asioita. Mulla tuli tuossa vähän siis tavallaan ehkä tietyn aasinsillan kautta mieleen se, että mä oon ollut hirveän huolissani sateenkaariväen luokkatietoisuudesta. Ja jotenkin tavallaan
No joo, siis mä oon huolissani kaikesta luokkatietoisuuden poissaolosta, mutta tietysti koska se on mun ehkä ensisijainen viiteryhmä, niin se näkyy myös mulle tosi selkeästi tavallaan. Tietysti mä myös liikun ehkä, tai siis en edes ehkä vaan aika paljon keskivertoa vasemmistolaisemmissa piireissä, mutta silti mun silmiini iskee koko ajan sellaisia tilanteita, että meidän väki ei tavallaan jostain syystä suostu tai halua tai pysty näkemään sitä, että sen lisäksi kuuluu tähän yhteen tai useampaan vähemmistöön, niin kuuluu myös sit tähän laajempaan työväenluokkaan ja niitä taisteltavia kysymyksiä on useita ja että yksikään ei voi olla vapaa ennen kuin kaikki on vapaita. Ja tämä on hirveän mielenkiintoinen kysymys ja tosiaan siis ihan aluksi sivusin sitä, että miten tavallaan semmoinen niin your identiteetti ja työväenluokkainen identiteetti voi olla toisinaan vastakkain. Sen takia mun mielestä puhutaan työväenluokasta, niistä pitäisi laajentaa niin, että lakattaisiin puhumasta niistä tavallaan oletusasetuksena, että ne on niitä savupiippujunareita, vaan lähdettäisiin laajentamaan sitä, koska työväenluokka on muuttunut. Niin. En tuossa voi muuta kuin olla samaa mieltä. Ja mä väitän, että tällaisia keskusteluja tarvitsee järjestää muuallakin, jossa avataan tätä. Ei tässäkään ne savupiiput niin hirveästi ole heilunut. Ja mitä se sitten tarkoittaakaan, ehkä jotain vanhakantaista. Jos me määritellään se, että riisto konkretisoituu siihen esimerkiksi naisiin, maahanmuuttajiin ja sitten erilaisiin vähemmistöihin, niin ei siinä nyt kovin paljon savupiiput heilunut. Et meillä on aika hyvä mahdollisuus lähteä viemään tätä keskustelua ja avata sillä tavalla. Tuohon Stacyn juttuun niin vielä halusin kertoa yhden kirjan, mihin mä oon törmännyt, jonka ympärille pitäisi järjestää vähintään joku seminaari. Siis toi lihavuustutkija, se kaikista tunnetuin vissiin Suomessa, eikö se ole toi Hannele Harjunen Jyväskylän yliopistosta, niin se on hiljattain kirjoittanut siis sellaisen kirjan, uskokaa vaan, siis se on kirjoittanut kirjan, jonka otsikko on Neoliberal Bodies and Gendered Fat Body, eli miten se menee suomeksi, siis uusliberaalit vartalot ja sukupuolittuneet läskivartalot. Siis oikeasti, eikö tehdä tästä seuraava ja siis jotain tämmöistä näin. Siis, mä sanoisin tuohon Artolle, niin kun, tästä, että työväenluokka ei pärjää ilman, että se taistelee, joo, mutta että meidän pitää taistella yhdessä. Tosi merkittävä kysymys myös. Ja olisiko vammainen haluaa olla työelämässä? Vaikka siellä laissa lukeekin, että työnantajien pitäisi sopeuttaa niitä työtehtäviä niin, että henkilö, jolla on vaikka joku vamma, voi tehdä niitä, mutta siitä huolimatta se tilanne, mitä mä oon vaikka nähnyt tilastoja kuullut ihmisiltä, niin se on tosi huono. Ja työnantajilla ei ole valmiutta ollut sellaiseen. Ja sitten se kunnat olisi työn valmiun tuki, jos ne työllistäisi pojavuutta. Sitten ne ei käytä. En mä tiedä, tarviiko mun vastata. Mä haluan osallistua tuohon keskusteluun, koska musta on hirveän tärkeä se, että me puhutaan omista oikeuksista. Niin kun silloin, kun joku sorrettu ryhmä on hiljaa, niin kuka sen oikeuksia ajaa? Et sen takia niin kun aina pitää nousta sieltä sanomaan, että niin kun tässä asiassa on epäkohta ja järjestäytyä. Ja niin kun, et sit kun se on sanottu ääneen, niin sit sille voidaan tehdä jotain. Ja sen takia mä niin kun, se viittasit alussa kanssa tästä meidän sateenkaarikansan aika pitkästä tiestä, että me ollaan niin kuin ymmärretty, että me ollaan monta. Ja välillä se on tuntunut siltä, että voi ei, että on ikuista niin kuin tämmöistä aakkospeliä, että miten se meni HLBTQI, että siis se niin kuin, että ne niin kuin vaan määritellään. Mutta se on tosi tarpeellista, koska samalla me niin kuin annetaan, kun me määritellään, niin me niin kuin haastetaan niitä erilaisia ottamaan sitä. No Lenin puhui niistä lavoista ja en tiedä,
menkö vaikka savupiipu päälle puhumaan, mutta että jos ollaan hiljaa, niin silloin on kuolema. Kuka? Sinä. Kiitos. Toi on hyvä kysymys, koska me ajatellaan SKP:ssä Euroopan unionista, että se on kapitalistinen rakenne. Ja jo kapitalistisena niin kuin, rakenteena se sisään on rakennettu se, että se riistää ei pelkästään ihmisiä, mutta myös luontoa. Se on kestämätön. SKP pyrkii eroon sellaisesta kaikilla tasoilla, myös Suomessa. Ei meidän ratkaisu ole se sama, mikä rajat kiinni porukalla on, tehdä Suomesta suljettu, entistä kapitalistisempi, entistä nationalistisempi, toisenlaiseen riistoon perustuva niin yhteisö. Että jos ajatellaan tämä tämmöisenä peruslähtökohtana. EUn perusvapaudet tarkoittaa totta kai sitä, että kun sulla on EU-alueella yritys, niin sä voit liikkua sen yrityksesi kanssa harjoittamaan sitä bisnestä, missä haluat, ja sitten työvoimaa voidaan liikuttaa halvempiin kohteisiin tai halvempaa työvoimaa kalliimpiin kohteisiin. Ja sitten sitä kautta tulee se kriisi, että meille tulee. Rakennusala on hirveän hyvä esimerkki, että meille tulee halvempia raksaduunareita tuonne tekemään töitä kuin mitä suomalaiset raksaduunarit maksaa. Ja totta kai silloin syntyy ristiriita näiden suomalaisten työntekijöiden ja sitten niiden halvempien välillä. Kuka sen on aiheuttanut? Sen on aiheuttanut tämä EU:n kapitalistinen systeemi. No sitten sä kysyt, että mitä meidän pitäisi tässä systeemissä suhtautua sitten EU-rajojen ulkopuolella, vaikka niihin nigerialaisiin työläisiin, jotka tarvitsee kanssa. No mun mielestä Viitaniemi vastasi siihen. Että meidän täytyy nähdä tämä paljon globaalimmin tämä työväenluokan taistelu siitä yhteisestä. Ja eihän sitä ensi viikolla välttämättä ratkaista. Mutta nämä on tämmöisiä ideologisia painia ja EU on yksi niistä. Ja kyllä,
näille voidaan tehdä paljon. Me ollaan molemmat, Vasemmistoliitto ja SKP, isossa painirykmentissä mukana Euroopan vasemmistossa. Siellä on 40 vasemmistolaista ja kommunistista puoluetta, ja me ei olla ihan mikä pieni tekijä siellä EU:ssa ja siellä sisällä vaikuttamassa. Se, että jos meillä on vähän erilaiset näkemykset siitä esimerkiksi, että vaikutetaanko tähän EU-kapitalismiin siellä sisällä vai halutaanko siitä kokonaan pois, niin siitäkin olisi kiva keskustella. Ja sitten mä vastaan siihen toiseen ehkä sen jälkeen, kun sä oot vastannut siihen ensin, vai ei sopiksi. No voin mä nytkin vastata. Joo. Tuo on ihan uskomattoman vaikea kysymys. Meillä on toki siis, jos puhutaan niin tavallaan lain tasolla, niin siellä on ties kuinka paljon muutettavaa vielä esimerkiksi itsemäärittelykysymysten suhteen. Mä tahtoisin kuitenkin puhua enemmän siis queer-identiteettien semmoista tietystä, voisi sanoa, että vallankumouksellisuudesta, koska sateenkaari-identiteetit ei sovi missään määrin sellaiseen, tai siis ne on toki saatu alistettua sille, mutta siis pohjimmiltaan ne ei sovi sellaiseen kapitalistiseen ja patriarkaaliseen ajatteluun, jossa on mies, jonka tehtävä on haluta naista siittää maailma ja tuoda leipäpöytään. Ja sitten on nainen, jonka tehtävä on haluta ja hoivata lapsia. Ja queer-identiteetit käytännössä hajottaa tuon koko ajattelun palasiksi ja on siten tavallaan, että nämä molemmat kamppailut on niin kuin siis myös sen suhteen tosi paljon yhteyksissä. Mulla ei ole mitään hirveän selväsanasta ratkaisua siihen, kun sateenkaari-identiteettejä ja sateenkaariväkeä pyritään kaupallistamaan. Esimerkiksi herranjestassa Helsinki Pridein aikaan, kun jossain lehdessä oli juttu, että yritykset hyödyntää aivan liian vähän tätä pinkkiä rahaa, sillä että anteeksi mitä? Ihan uskomaton, etenkin siis siihen peilattu, kun mun tuntuma sateenkaariväki ei kuulu missään määrin sellaista, meillä olisi hirveän paljon pinkkiä rahaa taskussa. Ehkä sitten semmoinen, niin että otetaan se oikeus omiin käsimme, hylätään ne meille ulkoapäin annetut luokittelut täysin ja siirrytään, ruvetaan niin arjessa toimimaan sellaista seksististä kapitalista patriarkaattia vastaan. Se on ehkä mun aseeni tässä kamppailussa. Toi Jiri Niemisen kysymys on tosi hyvä, siis siitä, että niin kun homojen oikeudet on olemassa, niin seuraako siitä sitten se, että niin homot porvarillistuu? No, mistä oikeuksista on kysymys? Siis siitä, että voi oikeasti saada vaikka palkkaa kuukausittain. No totta kai sitä porvarillistuu, sitä jopa voisi maksaa vuokraa tai ostaa auton tai koiran tai jotain tällaista. Että joo, että hyvä kun ovat porvarillistuneet ne homot, kun ne on saanut oikeuksia. Ja mua se ei häiritse yhtään, koska me tehdään vasemmistorintamalla koko päivä, joka päivä ja viikko töitä sen eteen, että me muutetaan tätä oikeiston hegemonista kulttuuria täällä. Tämä totta kai on yksi niiden, tämä on yksi taistelun kysymys siellä sisällä. Mutta että herkullisesti puit tuon asian tuonne noin, että ikään kuin tässä nyt pitäisi olla huolissaan siitä, että ihmiset voi olla osa, toimivampi osa yhteiskuntaa. Sitä kai se porvarillistuminen siellä sitten tarkoittaa. No miten sitten vahvistaa vasemmistolaista homokulttuuria? Mä oon itse kuvataiteilija, mä teen performansseja ja kulttuuriahan ei voi ostaa. Jotain taideteoksia joo voi ostaa, mutta kulttuuria ei voi ostaa, sitä voidaan tehdä. Mulla oli onni olla Helsingin, mikä se oli, kirjasto- ja kulttuurilautakunnassa linjaamassa Helsingin kulttuuripolitiikkaa ja siellä tehtiin aika monta ratkaisua, jolla vahvistettiin sitä, että asukaslähtöistä kulttuuria alettiin tehdä enemmän kuin aikaisemmin. Ja vähemmistöillä on oikeus omaan kulttuuriin, tämä sateenkaarivähemmistö siihen mukaan lukien. Ja siis sä voit siellä Tampereella vaikuttaa tosi paljon siihen, että se
homojen kulttuuri tai vasemmistolainen kulttuuri, osallistuva, asukaslähtöinen kulttuuri saa lisää mahdollisuuksia. Sillä tavalla joo, me voidaan vahvistaa sitä, että ne saa rahaa, että niillä on lehtiä, että kaikki saa rahaa, että ne voi järjestää tilaisuuksia. Että olisi rahaa vaikka, että kutsuisi joskus jonkun muualtakin kuin vaikka Lapualta puhumaan, että vaikka Los Angelesista. Että tämä kaikki vaatii yhteistä rahaa ja politiikkaa ja kulttuurin tekeminen niin on jäljen jättämisen oikeutta ja sitä pitää niin kuin tukea kunnallisesti ja valtiollisesti. Sellainen kutina, että me ollaan onnistuttu aika lailla siinä, että tämän queer- tai sateenkaarikansan sisällä olevat vähemmistöt on ymmärtänyt sen, että itse täytyy tapella. Että ne perushomot ja peruslesbot ei tule meidän asioita ajamaan, ellei me oikeasti järjestäydytä ja aleta puhumaan. Mun mielestä tuntuu, että me ollaan onnistuttu siinä aika lailla. Ei ole mitään muuta tapaa tehdä yhteisöstä toimiva kuin, että se perustuu siihen, että kaikilla on yhtäläiset osallistumismahdollisuudet. Eikö ne ole koskaan täydelliset? Mä en usko siihen. Vaan aina joku on hiljaa sen takia, että se ei pääse uskalla, tai että joku pitää sitä puhetta sillä tavalla, että eihän tuohon pääse mukaan. Tiedostamalla, asiasta puhumalla ja rakenteita muuttamalla. Joo, kyllä mä näen, että se metelin pitäminen on aika oleellisessa osassa. Kieltäydytään vaikenemasta siitä, mitä mä ympärillä nähdään tällä äärimmäisen tiivistetysti ja pähkinänkuoressa, mutta se on siis niin vahvasti se asian ydin. Seuraa nyt sitä keskustelua, jota niin feministisessä liikkeessä käydään, mikä on koko ajan nimenomaan
osata määrittää. Ja se kertoo siitä ongelmasta, se on nimi sille ongelmalle. Ja sitten kun sen tajus, niin ymmärsin, että eihän se ole yhtään hauskaa. Vaan niin kuin, mä oon itse niin kuin alkanut viljellä sitä ja mä niin kuin yritän sitä aina tällä tavalla promoota. Koska se on tavallaan niin kuin semmoinen just oivallus siitä, että vaikka minä en ole nähnyt sitä ongelmaa enkä tajunnut, niin sitten jos itse vaan menee sinne keskusteluun ja kuuntelee niitä argumentteja ja muuta, niin sitten lopulta tulee se ihana oivallus omaan päähän, että tajuaa, miksi sille asialle on pitänyt antaa se nimi. Ja mun mielestä tähän tyyliin niin kuin pitää marksilaisittain maailmaan suhtautua ja ottaa lisää käsitteitä haltuun. Lyhyet. Oli ihan hirveän kiinnostava toi, koska mä rupesin miettimään, että Noora aloitti ihan niin kuin piti, sä kerroit itsestäsi, mä kerroin äitini kohdusta, sinne pakenin, jätin siis ilmaan jonkun homo-oletuksen tai jotain tällaista näin. Mun mielestä osuit siis sellaiseen niin kuin ytimeen, joka mun mielestä tarkoittaa nyt siis sitä, että miten me puhutaan asioista, miten tämä kulttuuri antaa sulle tilaa puhua niin kuin mistäkin asiasta. Kun mä opiskelin New Yorkissa taidetta, niin mä törmäsin sellaiseen, että siellä niin kuin loputtomiin asti määriteltiin, että kuka puhuu ennen kuin se aloitti puhumisen. Ja ei meillä esimerkiksi kuvataideakatemiassa niin hyvä, jos puhuttiin, kun taidehan puhuu puolesta, eihän se nyt taiteilija tarvitse puhua mitään. Mutta tämä liittyy tähän samaan juttuun, että sä reilusti tavallaan määrittelit itseäsi ja mä pakenin sinne äidin kohtuun. Ja meillä on kyllä tämmöinen tilanne, että helposti me jätetään sanomatta, että mistä perspektiivistä puhun, että se on avioliitossa oleva kakkostyypin diabeetikko, homokommunisti puhuu, niin kyllähän sitten se olisi vähän reilumpaa kuulijoillekin, että ne tietäisi, että mistä perspektiivistä se puhuu. Että se niin kuin, kun me ei puhuta auki sitä omaa perspektiiviä, niin sitten täytyy jonkun alkaa olettaa. Mä oon miettinyt hirveän paljon niin esimerkiksi feminististä kielenkäyttöä. Mä itse puhun feminismiä kuvettavaan, se ei ole mulle mikään ongelma, mutta monelle mulle se, ja se kieli on tosi vaikeaa, mutta se on myös tapa ottaa maailma haltuun, puhua itsestään, puhua siitä, mikä on päivittäin osa mun ja tuhottoman monen muun elämää, jos jonkinmoisin tavoin. Ja sellaista tasapainoa siinä on vähän vaikea löytää. Mutta sitten vielä ihan pikainen kommentti tuohon miesoletettu ja naisoletettu kysymykseen. Ne on hyviä sanoja, mutta niitä ei koskaan ikinä milloinkaan pitäisi käyttää yksilöstä, koska siinä tavallaan kuitenkin tulee tehneeksi itse sen sukupuolioletuksen. Tämä on siis hyvä huomata, että älkää yrittäkö veikkailla, että mitä joku ihminen on sukupuoleltaan, koska te ette tiedä muuten kuin kysymällä sitä häneltä ikinä, koskaan, milloinkaan, mistä. Ja myös siis se, että jos vaikka sanoo ääneen, että se on oletus, niin se ei tee sitä silti hyvää, koska siinä on edelleen se oletus olemassa. Kiitos. Kiitos hiipeämäisenä. Kiitos. Annetaan aplodit hienolle keskustelulle. Ensi vuonna tuodaan ne AY-portit. Kyllä. Kiitos. Hienoa.